Keinona, katakin joululaatikko, kuusen oksat, joulupallo, mitä laatikon alla on? Tai o, kuten laulu sen sanoo. Hyvää, en sano itsenäisyyspäivää, mutta no sopihan sitä tässä vaiheessakin toivotella. Kyllähän ihmiset toivottaa hyvää uutta vuotta ennen aikoja ja vielä pari viikkoa sen jälkeenkin, joten vitunkos väliä sillä on, joten oikein hyvää itsenäisyyspäivää ihmiset teille. Toivottavasti olette juhlineet hyvin Suomen itsenäisyyttä tänä joulukuun 15. päivänä. Menee päivät niin sekaisin, kun on melkein perjantai ovella. Huomenna on tosiaan perjantai, olisi tarkoitus mennä viettämään vähän pikkujoulun tapaisia, eli se tarkoittaa alkoholijuomien suurta kulutusta suullisesti ja huonoa oloa lauantaina. En ole vielä päättänyt, missä vaiheessa huomenna sitä En ole vielä päättänyt, että niin missä vaiheessa huomenna kuvailen sitten tämän videon, kun tuntuu, että menee vähän kiireeksi, mutta yritetään löytää aikaa, koska niin hyvä putki on näiden videoiden kanssa, että näitä joku ihminen voi jopa odottaa jollain kierrolla tavalla. Odotuksesta puheen ollen vaimokin on juuri tuolla suihkusta, niin ajattelin tämän tästä kuvata sitä ennen kuin hän tulee pois, koska ei sitä kukaan alastonta naista jaksa katsoa etenkään, jos on suihkumärkä, vaan joku kierroihminen voi moista saada kiksejä. Joten se siitä, ruvetaanpas sitten nostele kupua. Katsotaan, mitä on keinonahkatakin joululaatikon alla. Hyvät naiset ja herrat, rumunperinä ei ole vieläkään, kenties 24. päivä sellainen on mukana. Mitä on laatikon alla? Aika kurkistaa nyt. Ei oo totta, Fullers, mun lempipanimo. Old Winter Ale, vanhan talven peruja siis tällä. No mitäpäs siinä, oikein lasinkin oot laittaneet alle, joten ei muuta kuin kaadetaas pienet maistiaiset. Ai miten nätin väristä on. Ja ei muuta kuin tuoppia huudella ja testaan, pettääkö Fullers vieläkään. En varmaan yhtään huonoa olutta ole heitä maistanut. Joten hympyn pympyn. Ai jumalauta. Ai jumalauta. Sehän on vähän kuin mausteikkaampaa London Pridea. Ja London Pride on mun lempi ollut, joten mahtavaa. Kiitos joululaatikko, tämä oli mahtavaa ollut. Winter Sale 5.3. Suosittelen, menkää joululaatikolle. Palataan huomenna rakkaat kanavani seuraajat.